Joopa joo. Se olisi 5. päivä tammikuuta ja perjantakki päivä. Me ollaan täällä Patum Thanissa, Klong Luangin alueella. Ja ajellaan hissukseen tässä kuorma-auton perässä. Meidän pitäis löytää U-käännössilta. Pitäis päästä vähän toiseen suuntaan. Ja kyllä myös semmonen löydetäänkin kohta tulloo vastaan. Sitten tuli taas selvä merkki, että tultiin Bangkokin alueelle, kun autot pysähty ihan kokonaan. Männöö kävelyvauhti ja välillä pysähtyy kokonaan. Lähti se siitä vielä vetämään liikenne. Ainakin kohtalaisella tavalla. Neljää viittäkymppiä männöö jonot. Ollaan Don Muangin alueella ja tiellä numero 31. Sieltähän se löytyi U-käännössilta ja käännytään takaisin päin. Täällä joutuu joskus vähän tekemään ihmeellisiä kompeita. Meinaa tulla vähän hiljasta, kun pitää seurata vähän tuota liikennettä, sitä on vähän niin meinaa jonkun verran. Elikkäs tultiin Don Muangin kansainväliselle lentokentälle. Pitäis ottaa täältä yksi kukko kyytiin. Kyijille, Mitsun kyijille. Tietäis vaan, että missä täällä pääsee parkkiin. En oo käynyt täällä kyllä sitten ihan viimeksi. Joskushan tänne tuli nämä Suomenkin suunnasta lennot, kun ei ollut vielä Don Muangin kuin Suvarnabhumin kenttää. Minä olin ihan täysin väärässä päässä koko kenttää. Ei sen tuonne ajeli ympyrätä sen parkkirakennuksen ympärillä, mutta ei sinne päässyt ollenkaan. Se on varmaan joku henkilökunnan parkki. Täällä päässä pitäisi olla toinen parkkirakennus. Kyselin tuosta yhdeltä ukolta vähän neuvoja, että mihinkä pitää mennä. Niin tänne se minua sojoutti. Jännä nähdä, löytyykö. Kyllä se pitäisi löytyä ja meillä on tässä vielä ihan hyvin aikoakin. Ennen kuin saadaan kyytiläinen. Ei mahuttu parkkihalliin, ne on täynnä ainakin mitä löysin. Tuolla on parking lot. Katsotaanpas päästäänkö sinne. Vielä yksi kauneuskierros. Nyt minä tiedän missä se parkkihalli on, niin viidosta viimein. Niin saha Hitsumitsu parkki. On tää kyllä melkoinen sekamelska tää kenttä, kun täällä ajelo. Tuonne meidän pitää kääntyä nyt takaisin päin. Äsken ajoin ohi siitä.
ajoin ohi siitä tuota hallin ovesta, niin ei päässyt enää takaisin. Autoja tullut perässä, niin ei voinut peruuttaakaan. Ei mahtuna sinnekään, mutta kyllä me nyt jo saatiin ukko kyytiin, niin... Niin. Päästään etenemään. Mä en tuossa parkkipaikan kahtelussa jo se aika. Aika ei mahtuna sinne viimeiseenkään parkkihalliin. Ja nulla täällä olisi noita ruutuja, niin niillä tötteröillä suojaavat eikä päästä niihin ruutuihin ollenkaan. Pitäis vaan löytää, että mistä päästään pihalle. Noita sähköautoja, niin niitä on ruvennut näkymään aika paljon. Oikeastaan varmaan yleisin noista sähköautoista, mitä täällä näkyy. Siinä näkyy Angkonginkin olevan tulleen tuommoinen sähköautoja myyvä liike, niin se myy tuota Byd-auto. BYD. Välillä meinoaa olla vähän liikennettä. Mutta kyllä me tästä selvitään. Tullaan vähän pienemmille kujille. Ollaan Chatuchakin alueella Bangkokissa. Ei kyllä kerätä tänään käymään Chatuchakin markkinoilla. Siellä pitäisi joskus käydä, kun taitaa olla ihan Bangkokin suurimmat markkinat. Mutta katsotaan mitä keksitään. Mitä keretään keksiä. Minun pitäisi olla iltapäivällä jo takaisin Bamookissa. Tuosta meidän pitäisi kääntyä. Kun vaan päästäisi ensin sinne asti, siellä on liikennevalo. Mahdottomasti on porukkata ja ihmisiä täällä. Joo, ollaan ihan tavallisella bangkokilaisella omakotialueella ja lähdetään tästä pikkuhiljaa tuonne toisille suunnille. Täällä asuu suht varakasta väkeä. Väkeä nämä on suhteellisen, no en osaa hintatasoa sanoa ihan suorilla, mutta sanotaan, että kalliita asuntoja, kalliita taloja. Maatilikku on Bangkokissa ihan mahdottoman hintainen jo. Vartioitu alue, tämä näkyy olevan joka sisääntulollani vartija. Siinä se vartija istuu. Mennään, lähdetäänpäs tuosta. Päästäänkö me liikenteen sekkaan? Hyvinkin päästään, ei ole paljoakaan liikennettä tässä kohdalla. Mutta kyllä sitäkin vielä varmaan tullut. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin Bangkokissa yleensä tulloo kyllä liikennettä. Sieltä se työntää nennää.
ne on tottuna täällä Bangkokissa, että on vähän niinku kyynärpää taktiikalla mäntävä. Siinä olisi ollut 7 tuossa ihan hyvä ja olisi saanut auton parkkiinkin, mutta kerkes mennä ohi. Kun puhuin niistä kalliista taloloista, niin se on muutenkin tää elämä Bangkokissa, niin se on paljon kalliimpaa. Kaikki tavara maksaa paljon enemmän kuin mitä tuolla maaseuvulla ja ruoka ynnä muut. Ja vuokrat tietenkin, jos vuokralla asuu, niin vuokrat on korkeita. Sitten jos on normaali työhommissa, niin ei se palkkataso ole mitenkään mahdoton kyllä. Siinä mennään se Skytrainin rata tuossa meidän yläpuolella. Sillä on kätevä liikkua. Kätevä liikkua, jos Bangkokissa haluaa nopeasti paikasta toiseen. Tullo ampuma glanssi. Sinnekin on korkeita taloja. Puita istutettu oli tuonne kaikkein korkeimman tötterön katolle. Näkyy olevan noissa muissakin. Ihan isoja puita kasvaa siellä. Tämä täällä Bangkokissa on, että täällä on aina ojottava näihin pikkukujien kautta, jos meinaa johonkin päästä aina seuraavalle isommalle tielle. Mutkaisia ja kappeita pieniä soita täällä. Näitä on kyllä ihan riittävästi. Tässäkin kaupungissa. Sinnekin mennään pikkunen liikeyritys tuossa kärrylöillä. Näkyy olevan kallaa, kuivattua kallaa siinä vissiin. Siellä ukko istui sähköjohtojen päällä ja sahas moottorsahalla puuta. Näkyy olevan nuo puut kasvana tuonne johtojen väliin. Pätkivät niitä pois. Tultiin jo vähän isommille teille sitten. En kyllä tiedä yhtään minkä niminen katu tää on. Täällä on niin hirveästi noita kaiken maailman kylttejä joka puolella, että tahtoo hukkua liikennemerkit ja muutkin noitte kylttiviidakoitten keskelle. Tämän on vissiin yksi kaistaiseksi. Hei, kyllä se jatkuu 2 kaistaa. Ja aikaisemmin tuossa videolla sanoin, että tullaan hiljaisia hetkiä tuota pitää seurata liikennettä, niin se on kyllä ihan totta, että niitä tulloo täällä ajellessa, kun tää liikenne on ihan mahdoton täällä. Ukko vaan naputtelloo puhelinta tuossa mopolla ajellessa. Mutta on tää kyllä tää liikenne vähän semmoista, että saa paranginkin hiljaiseksi. Pysähdytään ottaa vähän evästä. Olispa ollut hyvä, kun olisi ollut varjonen paikka, mikä laittaa auto, mutta ei ollut. Noitapa ei täällä usein näe. Siellä on ihan oikea kuplavolokkari. Kuplavolokkari parkissa. Pikkusen on ruoste haukannut helmoja. Siististi pakkeloitu.
Elikkä me ollaan Dindangin alueella. Alueella, missä käytiin tuossa huoltoasemalla ja sen veenissä. Siinä on Skytrain-asema tuossa. En nyt ole ihan varma, minkä niminen se on, kun ei tuossa ole kylttiä. Niin en sano mitään. Voi olla Dindang. Sanoin kuitenkin. Sanoin kuitenkin, vaikka sanoa etten sanoa. Dindang on tosiaan paikan nimi, jos joku haluaa sitä kartasta tutkia, niin kirjoitetaan Dindang siellä länsimaalaisilla kirjaimilla. D-A-E-N-G ja Din, D-I-N. Vähän ruuhkaantuu. Vielä olisi yksi asia hoidettavana, sen jälkeen lähdetään kotiin päin, mutta tässä on vähän semmonen ongelma, kun ei löydy U-käännöspaikkaa. Mä näen koko ajan kauemmaksi ja kauemmaksi kohteesta. Ne on sulukenna noita U-käännöspaikkoja tästä Latprapaolta. Latprapao on tää tie. Prapao. Minä yritän sanoa ne aina silleen, kun ne kirjoitetaan, jos joku niitä haluaa katella kartasta. En edes yritä ruveta mitenkään lausumaan niitä kadun nimiä ja paikan nimiä. Pitäisi tehdä U-käännös, mutta ei tämä nyt oikein näytä sujuvalta. Autoja tullaan heti ihan yhtenä jöötinä. Niitäkin selvitti. Nämä on vanhoja, nämä Bangkokin linja-autot. Mitsubishi näkyy oleva. Tuokin linja-auto. Kyllä pössyttävät. Tänne täälläkin vissiin jotakin sähköliikennettä, joukkoliikennettäkin ainakin kehittämässä, jos ei ole jo kehittänytkin. Sähkötuktukkeja on ainakin joitakin tullut liikenteeseen. Muistan, että jossakin oli semmoinen uutinen, että sähkötuktukkia tullut. Onko lies sitten tullut jo vai onko sekin vielä suunnitteluasteella? En ole ihan varma siitä. Motsit kakkoseen mä näin tuo linja-auto. Se on se linja-autoasema, mistä niin kuin pohjoiseen ja tuonne Isanin suuntaan lähtöä linja-autot. Uusi Motsit ykkönen. Motsit ykkösen jatkoasema, ne on samalla suunnalla. Puhutaan Motsit Mai. Uusi Motsitti. Tää Bangkokin liikenne saattaa vähän vaikuttaa kaoottiselta, mutta itse asiassa täällä on kuitenkin loppujen lopuksi aika hyvä ajella, kun kaikki on selvästi merkitty ja sillä lailla, kunhan vaan pitää ne lehmähermot näissä ruuhkissa, kun ei se auta mitään se hättäileminen taikka kirroileminen. Lehmähermot on oltava tässä kaupungissa, kun ajeella on. Eikä ala sitten pöllöilemään, että alkaa hurjastelemaan. Mä en ole vaan liikenneviran mukana, niin sitä pääsee aina paikasta toiseen.
Nämä on kyllä hyviä täällä Bangkokissa niin tunkemaan pieneenkin väliin, mutta niin se pitääkin. Niin se pitää tehdäkin, kun tuota... Ja toisaalta kyllä antavat sitten hyvin, aika hyvin tietäkin, kun jos on semmoinen, että on kääntymässä taikka... Vaikka toisilla olisi etuajo-oikeus, niin kyllä sinne aina rakoa syntyy. Siellä männöö Skytraini. Tuolla meidän yläpuolella. Sitä ei ruuhkat haittoo. Täällä on kyllä... Jatkuvasti tuossakin on joku uusi rakennus. Rakennus tulossa. Tää on ihan valtava muurahaispesä tää Bangkokia. Kasvaa koko ajan joka suunnassa. Tuossa on Poseidoni. Oikealla puolella tuo vaaleanpunainen talo. Poseidon Entertainment vai mikä se on? Tai Bangkokin tuota niin yksi näitä suurimpia, ellei peräti suurin, niin tuota saippua hieronta paikka. Siellä saa hieronnat. Sitten me lähetään kotiin, mutta pitäisi vaan löytää vähän pienempi tie, eikun siis isompi tie, että saatais vähän suuntia, että mihinkä päin käännytään. Nämä soit vähän semmosia, että näistä ei aina tiedä, että mihinkä suuntaan nämä vie. Mutta kyllä kun puotteloo, niin aina päässyt johonkin isommalle tielle ja kohta on taas kartalla. Näillä soilla kun pyörii, niin mä en näy kyllä helposti tuota niin sanotusti tietokone sekaisin, että ei vähän ajan päästä tiedä suunnista yhtään mitään. Tääkin on vähän semmoista seutua tässä, että tuota harvemmin tulloo pyörittyä täällä. Just tulloo liikennevalosta. Eikä siinä ookaan muuten edes liikennevaloa. Siinä oli vain muuten liikennekatkos. Dindangissa me ollaan vieläkin, mutta tuota ei ole kyllä yhtään hajua, että mistä me päästäisiin nyt etenemään. Eiköhän se vähän ajan päästä löydy joku pääverisuoni tai valtasuoni tie. Sitten me tietää, että mihinkä päin me lähdetään tästä jatkamaan. Nyt voin kertoa, että en tiedä kyllä yhtään. Mutta ei täällä Bangkokissa ei tarvitse tuota navigaattoria, jos ei heti jotain ihan tiettyä osoitetta. Silloin saattaa tarvita, mutta jos niinku tuota ehtii vaikka kaupungin osaa taikka kaupungista ulos, niin tuota hyvin helposti löytyy kylttien perusteella, kun kahtelo, että mihinkä männö. Niin kuin nyt minä tiedän, että mihinkä myö lähdetään, kun tuolla lukee Don Muangin lentokenttä, myö lähdetään sinne päin. Elikkä käännytään oikealle tästä. Nyt ollaan taas kartalla. Paitsi, että meille syttyi punainen valo. Taas mennä. Ei oo kääntyville vielä valoa. Kohta tulloo semmonenkin. Ei tulekaan. Tässä ei olekaan kääntyville valoa. Vai onko se tuo sammuksissa oleva valo sitten? Siitä me lähdetään hurruuttamaan.
ei ole vielä pahinta ruuhka-aikaa, niin tuota... Ajattelin, että mennä... Ei mennä tuota maksutietä myöten. Päästään täältäkin ihan hyvin etenemään. Toivottavasti en ala ajatellut väärin. Tuosta alkoi jo se tullitie tuossa kulkoon meidän oikealla puolella tuolla yllällä. Yllällä ja nyt ollaan hyvin selvillä missä ollaan. Ois voitu kurvata kyllä tuostakin, mutta kurvataan nyt sitten seuraavasta. Seuraavasta niin tuonne varsinaiselle moottortielle tai isolle tielle. Tää on tämmönen sivuliittymä tämä. Siitä olisi liittymiä tuonne tullitielle, mutta ei tosiaan mennä sitä kautta. Tuntuu liikenne täällä vetävän ihan hyvin. Jos se rupeaa tukkoamaan kovin pahasti, niin sitten tuota taidan siirtyä tuonne tullitielle. Tuonne moottortien suuntaan kyllä ruuhkaantuu pahastikin. Kokeillaan, jos päästäis täältä. Kyllä tämä tästä vielä, kun päästään tuohon isommalle tielle. Tää ei oo pahakaan ruuhka, liikkuu ihan hyvin eteenpäin. Ei se pitänyt nyt minun suunnitelma. Tulin sittenkin tähän tullitielle vähäksi matkoa kyllä se rupesi niin tuota tökkimään tuo matkan teko, että pörryytellään tätä nyt. Eteenpäin jonkun matkoa. Tästä on varmaan joku 80 kilometriä vielä kotiin. Kotia pitäisi tunnissa selvitä. Ei tuo ruuhka tuossa hiastana oikeastaan varmaan. Mä olin siinä... Olisinko ollut 10 minuuttia? Ei tämäkään kyllä mahdotonta vauhtia etene tämä jono. Koitetaanpas tuota toista kaistoa. Menis vähän paremmin. Nyt ajellaan kaikkien yläpuolella. 15 patia oli tuo ensimmäinen tullimaksu. Ei oo ihan mahdottomasti savusumuakaan nyt Bangkokin yläpuolella, mutta onhan sitä tietenkin aina jonkun verran. Joskus on todella huono ilmanlaatu kyllä Bangkokissa. Temppeleitä on täälläkin vaan tien varressa. Moottortien varressa. Siinäkin on komian näköinen temppeli. Kiiltelöä auringonpaisteessa. Täällä etenee homma hienosti. Ei oo ruuhkia. Thammasat University. Ollaan oikealla suunnalla. Bangpa Innia mainostaa jo tuossa kyltissä. Se kertoo meille, että ollaan oikealla tiellä. Bangpa Inn on ajuttajan kuppeissa. Eipä näy enää korkeita taloja. Tai näkyy tulla kaukana kuin kahtelo, niin oikealla puolella, mutta aletaan tulla maaseuvulle pikkuhiljaa. Siellähän on tuolla meillä päin sen näköisiä pilviä, että ihme vaikka satais vettä. Tosin sääennusteen mukaan kyllä sateen mahdollisuus on 0%, mutta aika tummia pilviä siellä kuitenkin on. Tullo toinen tie tulli vastaan. Tämä on vähän tuota niin kalliimpi, mutta en tiedä vielä paljonko. 55 patia on tähän aikaan vuorokaudesta.
Kopenhag. Ei muuta kuin jatketaan matkaa. 55 patia tuo, 65, 70 patia on mennyt tulli. Nyt raho. Pienellä rahalla niin pääsee ruuhkista hyvin ero. Ei tarvii ajella ruuhkissa. Mutta toisaalta on vähän tylsiä teitä ajella siinä mielessä, että tuota nää on tämmösiä suoria ja aakeita laakeita niinku lentokenttää, mutta se oli siis se tulli oli tuolle takana olevalle tielle, se ei oo tälle tielle millekä me nyt liitytään tässä. Elikkä tämä on tuota niin, onkohan tää jo 347? Kyllä se taitaa olla. Jos en ihan väärin muista, niin tämä on 347. Kyllä se on 347, siinä luki. Tämäkin on vähän muuttunut tämä seutu, kun ne on tehnyt näitä uusia. Joko minä ajoin väärin, tai sitten nuo kyltit näytti ihan miten sattuu. Ihan niin kuin se olisi näyttänyt Batumthania tänne suuntaan, mutta minä luulisin, että minä olen kuitenkin oikeassa suunnassa. Vai katoinko minä ihan sitten tuota sillä lailla niitä kylttiä, että katon väärin. Kyllä me oikeassa suunnassa olla. Periaatteessa tästä mä näen suoraan, niin suoraan niin kauan nyt tuota, että käännytään sitten ajuttajassa tuota 309 tielle. En tullut nyt tuolta Asia Highwayn kautta. Sitäkin vähän suunnittelin, että olisi sieltä tullut, mutta tulin nyt sitten tällä kertaa täältä. Siinä olisi viimeiset liikennevalot ennen kuin tuota ollaan perillä. Tai oikeastaan vielä yhdet liikennevalot on, mutta tuota niistä käännytään vasemmalle, niin ei tarvii pysähtyä. Kamerasta on rikki tuo, millä se on ripustettu tuonne, niin se ei taho pysyä paikallaan, pitää vaihtaa uusi. Sitten on tuommoinen muovinippeli poikki. Siinä olisi onnea tuovia kukkajuttuja auton peiliin. Pammo Kang Tong lukko siinä. Meinaako tää rekkakin nyt mennä pamokkiin päin? Ei se muuten vaan kimmurtele. Tässä on ne viimeiset liikennevalot. Mutta näihin ei tarvitse pysähtyä. Ei kun naasta lautaa ja kotia. Se oli semmonen reissu. Täytyy juua tuossa Anoppilassa jotakin märkää. Vähän janottaa, en vihtinä pysähtyä ostaa juotavata tullessa. Tunti 20 minuuttia Bangkokin hulinosta tänne näin. Yhenkään pysähyksen taktiikalla. Ei yhenkään pysähyksen taktiikalla, tultiin ihan suorilla. Koira kitisö.
No, joopa joo. Semmonen Bangkokin reissu meillä oli tänne. Se oli vähän ikävä, mä menisin kuvata siellä lentokentällä vähän enemmän, mutta kun en saanut sitä parkkipaikkoa siltä tarpeeksi nopeasti, niin tuota. Kerkes sitten mennä jo aikaikkuna kiinni, enkä kerännä jäädä sinne kuvaamaan. Meillä oli siinä vähän muuta touhua sitten sen jälkeen, mutta olhan siinä nyt videolla Bangkokia kuitenkin. Ja tulin kotiin ja longi oli heti vastassa tuossa, että pitäisi lähteä viemään. Sillä on semmoinen pöytä, niin kuin profiiliputkesta tehty pöytä. Tämmöinen näin, missä on niin kuin pöytätaso ja sitten hylly tuolla alla. Ja se meinaa tehdä siitä, tai tietää siitä semmoisen pöyvän, että se saa sen sinne pusinespaikalle, että sinne voi laittaa jotain kattiloita ja muita. Eihän sinne kovin kallista kannata jättää. Mutta yleensä ihmiset tietää, että ei tuommoisissa henna kovin kalliita vehkeitä olla, niin ne pysyy rauhassa. Eli se tietää siihen niin kuin seinät ja kaapiovet ja pienen lukon laittaa siihen. Ja sitten se pöytä vie sinne, se voi säilytellä siellä kaiken näköistä tavarata, pientä tavarata, halapoo tavarata ja sen semmoista. Saa nähdä nyt, mitenkä sitten sen bisnekset lähtee luistamaan ja jaksaako se mitenkä kauan siinä touhuta, mutta katsotaan nyt, miten siinä käy. Mutta tällä päivää minulla ei ole enää ihmeempiä, täytyy ruveta värkkäämään tätä videota ja ihmetellään huomenna lisää, mitä keksitään. Keksitään ja pallaillaan asiaa. Tällä päivää se on moro.